Rehtori pyysi tekemään esittelyvideon tästä meidän oppilaitoksesta. Tämä meidän oppilaitos on perustettu jo vuonna 1882 Velmanin veljesten lahjoitusrahoilla. Täällä on vaan niin monipuolista toimintaa tällä koululla, että mä en oikein tiedä, mitä mä tähän videolle ottaisin. Aloitetaan sijainnista. Koulu sijaitsee kauniilla paikalla meren lähellä. Kaksoistutkintalaisten kannalta lukio on ihan tuossa vieressä. Raahe on tämmöinen näppärä pikkupaikkakunta, jossa kaikki palvelut on tosi lähellä. Tämä koulualue on tosi kaunis ja viihtyisä varsinkin kesäaikaa. Toimistorakennuksen yläkerrassa sijaitsee museo, jossa voi käydä fiilistelemässä niitä aikoja, kun Fellmanin veljekset vielä purjehtivat maailman merillä. Meidän liiketalouden opinnothan on tosi käytännönläheisiä. Ja tiesitkö, että viime keväänä meidän opiskelija tuli Kuopiossa taiteilijakisoissa visuaalisen myyntityön sarjassa pronssimitalille? Kun muuten kokeillut tota. Liiketalouden opetus painottuu asiakaspalvelun myyntiin ja taloushallintoon. Meillä voit valita erilaisia opintopolkuja, joissa pääset opiskelemaan markkinointiviestintää ja sisällön tuotantoa, palvelumuotoilua, kirjanpitoa tai elektronisen urheilun toimialaopintoja. Meiltä valmistuvat työllistyvät liike-elämän, taloushallinnon, palvelualojen ja ICT-alan tarpeisiin ja yrittäjiksi. Käydäänpä vilkaisen meidän e-sports- ja ohjelmointipuolta. Täällä onkin akatemialaiset just e-sporttireeneissä. Viime vuosina me on satsattu tosi paljon ohjelmoinnin opetukseen, ja ohjelmoistahan on huutava pula Suomessa tällä hetkellä ja tulevaisuudessa. Oppilaitoskierroksemme jatkuu tänne Porvarin punttisalille, eli meillä on opiskelijoiden käytössä tämmöinen kuntosali, ja täällähän on hyvä välitunnilla käydä vähän voimailemassa. Liikkuva opiskeluhankkeen ansiosta meillä on satsattu nykyään tosi paljon opiskelijoiden hyvinvointiin. Ja jos aktiviteetit ei kiinnosta, niin aina voit chillailla sohvilla. Ilikka, siis onko se ysiluokkalaisten video nyt valmis? Juu, ihan just. On valmista. Äläpä hättä. Ja ruokapuolihan on aivan luksusta meillä, kun meillä on oma kokki, joka tekee meillä paikan päällä nämä ruuat. Urheiluakatemian urheilijat Lennart ja Kian kertovat, mitä Urheiluakatemia on antanut heidän kouluarkeensa. Hyviä jääreinä ja oppinut paljon niistä ja sitten on virkeänä loppupäivä. On ollut hyviä reenejä ja olen oppinut tekniikoita eri potkuissa ja sitten torjumista on tullut paljon ja vastaantuloreenejä. Katsotaanpa, mitä tuolla opehuoneessa tapahtuu tauolla. Meidän opettajat ja henkilökuntahan on tosi mukavia ja täällä on semmoinen tsemppaava ilmapiiri oikein. Meidän koulu on pieni, mutta monipuolinen oppilaitos, jossa vallitsee porvarikoulun henki. Meillä ei ketään kiusata ja kukaan ei jää yksin. Voisiko tämä olla sinun valintasi? Tervetuloa opiskelemaan maailman parhaaseen porvarikouluun.